No heippa. Minä olen Leppäjärven Eija ja toimin Finlightilla itsenäisenä edustajana. Ja olen myös meidän Revontulityttöjen johtohahmo. Ja tämä päivä, tämä lauantai on koko Suomen Finlightin konsulttien tämmöinen yhteinen kutsupäivä. Minä nimesin tämän valtakunnalliseksi kansalliseksi kutsupäiväksi, mutta se on ihan minun oma keksimä nimi. Annettakoon se anteeksi. Mä ajattelin nämä kutsut vie sillä lailla läpi, että esittelen nyt elokuun tarjouksia, syyskuun tarjoukset, jotka ovat nyt jo voimassa. Ja sitten vähän mitä muuta on semmoista mukavaa näin syksylle tiedossa. Ole hyvä ja viihdy kanssani. Saapa nähdä, miten tämä tulee onnistumaan, kun mä joudun ottaa käteen tämän puhelimen. Koska mä ajattelin, että mä teen nyt sillä lailla, että mä sitä mukaan, kun mä esittelen näitä tuotteita, niin mä myös sytytän kynttilöitä. Niin saahan semmonen aika kiva kattaus tää. Näytän ihan pikaisesti tämän kattauspöydän, mitä käydään läpi. Niin tämän näköisenä se on ilman valoja, mutta uskon, että hetken päästä se on ihan toisen näköinen. Tässä on yksi upeimmista meidän kynttiläsomisteista, eli on tämmöinen moderni sarja, johon kuuluu useampi näitä tuotteita. On korkeaa lyhtyä ja sitten, jalkaa. Sytytellään tähän nämä. Nämä on siinä mielessä mukavat, kun näitä voi ihan tuolla kynttilän värillä tai tuon tuikkivan värillä muuttaa miltä tämä näyttää tämä kynttilä sitten pöydässä. Tämä on kyllä todella kaunis sarja ja tässähän on juuri se sitten. Toppa, kun ei ole ylhäällä tuo. Se ihana asia, että näitä voi ostaa yksi kerrallansa. Niin ei tarvitse sitoa rahaa heti. Tämä kun oli tyhjä, palannut kynttilä. No se on, pannaanpa siihen uusi hetken päästä, kun saahan nämä palaamaan. Otetaanpa kaikista. Enpä ollut tuotakaan hoksannut. Kattokaa.